Tervetuloa Kuitin pari. Tervetuloa. Nythän on vihdoinkin marraskuun aika. On. Ja marraskuuhan tarkoittaa meille miehille niin Movemberi-aikaa, ja mennään siihen kohta. Mennään, mutta nyt ensin kyllä minä heitän, että mulla on semmoinen fiilis, että sä juot kahvia väärin. Tai niin kuin keität sitä väärin. Ai, näinkö sä väität? Joo. Että minä keitän väärin kahvia. Kerropa nyt ihan saman tien kuulijoille, että miten sä keität kahvis. Kyllä sä väärin keität, mulla on tosi vahva fiilis siitä. Okei, sulla on nyt joku juttu vaan, miten se niin tehdään täysin oikein. Joo. Okei, no minä aloitan kahvinkeitoa aina sillä, että otan ensin sen suodatepussin, taittelen sen. Joo. Taittelen ja laitan sinne ja sitten otan näitä puruja. Laittelen niitä aina 4 yleensä laitan niitä puruja, 4 mitallista. Joo. Ja sitten otan vettä pulloon, en kannu. Joo, se itse asiassa se on tässä. Mä Se on oikein. Mä arvasin. Se on oikein. Mä otan pulloa vettä ja kaadan siitä siihen saman verran kuin niitä mitallisia Joo. vettä. Ja sitten keitän. Ja sitten kaadan siitä kahvit ja yleensä jätän sen, en laita suoraan siihen pannulle, mutta jätän siihen niin kuin liedelle, mutta en kyllä huuhdo. Et huuhdo vai? En huuhdo. Siitä varmaan tulee runtua. Tästä tulee nyt todella paljon, että sehän pitäisi siis pestä. Ihan niin kuin jollain fairilla. Joka kerta. Ei edes riitä se huuhtominen. Niin ihan tiskata. Joo. Ja myös se, mihin saatat sen suodatin pussi. Sekin pitäisi tiskata aina. Siis joka kerta? Joka niin. kerta. Okei. Ja se levy, missä se panno, sekin pitäisi pestä. Se levy? Joo. Aha. Koko keiti. Okei. Mutta miten se levy nyt siihen makuun vaikuttaa sitten? Ei varmaan mitenkään. Sitä en tiedä. Se varmaan on vaan Sitä en tiedä, mutta siinä huolletaan. oli tuommoista uutisesta. Niin, että pitää niinku pestä mulle. Okei. Joo. Se on jännä, että se joka kerran jälkeen välillä tulee heitetty tiskikoneeseen se, kun lähtee irti se osa, mihin laitetaan se suoratin pussi, niin välillä tulee laittu tiskikoneeseen se. Välillä se pannu, en kyllä käsi ikinä tiskaa. Sitä pannuakaan ei saisi kyllä tiskikoneeseen laittaa. Eikö saisi laittaa? Siinä oli, että se voi hajota siellä. Jaa. No se pitäisi aina käsin pestä. Okei, no mutta sen saa varmaan laittaa sen muoviosan, mihin sen varmaan, mutta pitäisi joka kerta pestä. Nyt milloin olet viimeksi pessyt vaikka sen suodatin osan? No en ole kyllä moneen kuukauteen laittanut. Kyllä sen aina välillä laitan, mutta tosi harvoin. Silleen vaan, että jos tiskikone on semmoinen, että se on tyhmän paljon tilaa siellä, niin sitten saattaa ehkä heittää sen sinne ja välillä sen pannun mukaan. Ja välillä huuhtasen kyllä pannun, mutta en kyllä todellakaan aina. En lähellekään aina. Entäs sitä levyosaa? No en ole ikinä pessy. En ole kertaakaan pessy sitä levyosaa. Nyt on kyllä mielenkiinnolla, että jos te pesette sen levyosan, niin varsinkin joka kerran jälkeen, niin huhhuh. On. Mutta tämmöistä vesisäiliöstä, siitä ei sanottu mitään. Se on vähän jännä, että eikö sitäkin pitäisi välillä pestä? Varmaan pitäisi, en ole ikinä kyllä pessy. Siinä varmaan mitä minä luin, niin ei mainittu ollenkaan. Niin luulisit, että sitä pitäisi pestä. Kai se jotain kertyy sinnekin. Niitähän on jotain semmoisia kahvinkoneen, vähän niin kuin tämmöisiä pesupusseja. Ainakin mokkamasterilla. Joo, että sitten sen keität tavallaan siellä läpi, niin sitten se puhdistaa sitä. Meillähän aiemmin vanhemmat teki, että ei kaadettu kannusta sitä vettä, vaan just siitä, mihin se kahvi tippuukin. Että ei ollut mitään erityistä kannua, sitä vettä kaadettiin. Niin just, että siitä kahvipannusta vaan suoraan kaadettiin vedet. Joo, sen mä oon kuullut itsekin, että se on väärin, että siinä voi ottaa rasvoja ja sitten menee sinne. Varsinkaan sitä edes huuhdoja aina kaatelee. Joo, se on vielä pahempi, jos siinä on vielä kahvijämiä siinä. Siihen voi edätää laikkuja. Ootko sä nähnyt tämän TikTokkaajan tämän, nyt kun ei tule mieleen mikä sen nimi on, mutta se tekee tämmöisiä videoita, että se niinku keittää kahvia kaikella muulla paitsi vedellä. Ootko ikinä nähnyt? En TikTokia katso. Joo, mä oon nähnyt paljon niitä, että se on keittänyt vaikka glögillä ja se on keittänyt myös kahvia kahvilla. Se ei kyllä varmaan keittimelle hyvää. Ei, se on joku sellainen halviskeiti, mitä siinä käyttääkin. Se on kaiken maailman eri jutulla keittänyt kahvia, mutta ei ikinä laita vettä. On jännä. Jotain mehuilla ja tommosilla ei varmaan hyvää ole. Ilmeisesti jotkut on ollut ihan ok, mutta varmaan suuri osa aika pahaa epäilisin. Nyt heittäkää kommentteihin, että mikä tämän nimi on. Nyt ei jotenkin tule mieleen. Joo, mä en tiedä kyllä yhtään. Mutta joo, niin se tekee semmoisia videoita, että keittää kaikella muulla paitsi vedellä. Hänellä voisi kommentoida siitä keittimen pesusta. Niin, että tuleeko pestyä. Toivottavasti tulee jo, jos se jopa se liesiosa. Niin, siinä jo ehkä kannattaisi pestä ja se liesiosakin, että se on ehkä ihan fiksu idea. Tästä nyt, kun sinähän oot kahvinjuoja. Joo, niin on. Osaatko heittää, että kuinka monta kupiasta suomalaiset juo keskimäärin vuodessa? Vuodessa? Joo. Okei. Vuodessa. Paljon sun niin pitäisi juoda? Aika vaikea. No mä heitän, että kupillista, eli tämmöistä niin parin desin kuppia, ei niitä pieniä.
vaan semmoisia ihan normikuppeja, joten ei niitä minikuppeja. No mä väitän, että niin eihän kaikki juo kahvia. Semmoista juo paljon kahvia, mutta ei kaikki kyllä juo kahvia. Niin mä heitän vaikka, jos miettis vaikka sitten, että keskimäärin vaikka 10 kuppia viikossa, kun kaikki ei kuitenkaan kahvia juo. Onko se voi olla ehkä vähän alakanttiin, mutta ei se haittaa. Mä sanon nyt vaikka 600. Vähän päälle se 10 kuppia viikossa. Nyt meni alakanttiin. Nyt saat heittää toisen vielä. Okei, eli paljon. No. Se oli alakanttiin tuo äsken. No, otetaan 300 lisää, 900. Ei riitä. Lähellä vieläkään. oltiin. Okei. Mutta sehän on siis 1100 kuppia. Oho, no se on aika paljon. Eli sitten se on, no en mä nyt sitä osaa laskea. Paljon se päivässä sitten on? Sehän on päivässä 4-5 kuppia. Okei. 4-5. No se on itse asiassa aika sen verran, mitä mäkin juon. Mä yleensä juon semmoisen... Juot niin paljon vai? Kyllä mä semmoisen 4 kuppia juon yleensä. Joo. Tulee aina töissä, mulla on aina sama strategia. Että mulla on semmoinen termosmuki, semmoinen aika iso. Niin, onkohan siinä kato enemmänkin kuin yksi? Niin, on, siihen menee just 2. Mä aina teen silleen, että automaatista, niin siinä on semmoinen tippa tämmöinen semmoinen teline, mihin laitetaan niin tämmöinen pieni kuppi. Mä otan sen aina pois ja laitan se iso kuppi. Oikein sen kunnon järkäleen siihen. Ja sitten laitan siitä tulemaan 1 kupin ja siinä välissä täyttelen vesipulloa. Ja sitten kun se on valmis, niin laitan se suoraan vielä tulemaan toisen kupin. Et suoraan 2 kuppia. Joo. Ja sitten aina kun tulee välissä aina sinne kaukohuoneeseen uudestaan, niin sitten mä otan aina sen pikkukuppiin, niin kuin tupla espresso, niin sehän on 2 kupillista kahvia, niin sama asia periaatteessa, mutta vaan niin pienemmässä. Niin käytännössä 4 kuppia voidaan juotua päivässä. Mutta miten on, selviätkö ilman kahvia? No en mä niinku silleen huomaa niinku fyysisiä oireita, jos ei juo kahvia, mutta niinku tavallaan jotenkin ehkä henkisiä oireita juo. Tai silleen tavallaan, että se jotenkin tuntuu jotenkin niin luonnolliselta juoda sitä kahvia, että sitä aina vähän niinku tekee mieliä, niinku on silleen, että kyllähän mä nyt otan tästä kahvia. Että jotenkin, että se päivä jotenkin käynnistyy sillä niin kivasti, että tavallaan se tuntuu vähän niinku tyhjältä aamulla, jos ei ole. Mutta ei siitä mulla mitenkään, että jos mä en aamulla kahvia juo, ei mulla siitä sitten päivän aikana tuu mitään. Joo. Mutta aamulla tulee vähän semmoinen tyhjä olo, jos ei olekaan sitä aamukahvia. Kun joillahan siitä tulee jotain. Joo, niin tulee on itse kuullut. Joo, just jotain fyysisiä oireitahan siitä tulee niin helpostikin, mutta ei itsellä kyllä niitä ei tule, mutta just semmoisia henkisiä oireita tulee aamuisin. Että jos ei sitä kahvia ole, niin sitten on semmoinen outo fiilis, että miten tässä nyt aamusta pärjätään ilman kahvia. Mutta ei tule päivän aikana kyllä mitään sitten oireita. Joo. Mutta eli minä olen semmoinen keskiarvo kahvijuoja. Niin oot. Minä olen tosi alakantti, kun ei ole ollenkaan. Niin sinähän et juo ollenkaan kahvia. On kyllä tosi paljon tuo 4-5 keskiarvo. Jos miettii kuitenkin, että jotkut ei juo kahvia ollenkaan, niin sehän tarkoittaa, että jotkut juo älyttömästi enemmän kuin tuo 4-5. Suomihan on ykkösenä tässä just niin kuin väkilukuun verrattuna tämä kahvijuonti. Ihan varmasti. Se on ihan varma. Se on ihan varma juttu, joita on väkilukuun verrattuna. Kyllä ei varmaan monessa maassa syödä tulee 4-5 kuppia per henkilö. Se on kyllä ihan älytön määrä. Varsinkin keskiarvoisuus. Sehän tarkoittaa, että jengi vetää niin kuin pannullisia päivässä oikeasti. Niin, vetää kahvihan kallista nyt. Niin on. Pannullinen päivässä pakko olla monillakin, koska miettii, että monet ei kuitenkaan juo kahvia. On kyllä ihan tajuton määrä. Aivan järkyttävä määrä. No ei siinä, kahvia on ihan terveellistä, että eipä se sinänsä haittaa. Aikaisemmin puhuttiin Movemberista. Joo. Se on alkanut. Meillä ei vielä viiksiä löydy, mutta katsotaan, olisiko ensi jaksossa viiksit jo. Joo. Ehkä tänään tai huomenna ainakin minä vedän. Niin, että kyllä se pitää aina, se on osa sitä, ja varmasti monille on Movember sanana tuttu, mutta voidaan tässä vähän käydä, että mikä se niin kuin oikeasti on. Joo. Koska ei se itsellekään ole ollut tuttu, oikeastaan viime vuonna vasta tutustu paremmin, niin, mikä se on. Että aina on tiennyt, että on nämä viiksikuukausi, mutta ei oikein tiedä, mikä se on. Minulle se tuli vasta tietoon tuossa viime vuonna. Joo, niin koko juttu. Joo, en ollut kuullut ollenkaan. Okei, no mulla on ollut pitkään tuttu itse asiassa Fifasta, niin siinä oli aina tämmöinen promo, että tuli tämmöisiä viiksikortteja. Oho. Että pelaajia, joilla on viikset, niin sitten sai niin jotain tällaisia promokortteja, sai parempia kortteja siinä Ultimate-tiimissä. Oho. Siitähän se on niin siitä mulla on alun perin, on siitä saanut tietää tästä Movemberista. No, mutta tosiaan, symboli nyt kaikki tietää, niin se on se viikset. Kyllä kaikki on jossain ne viikset nähnyt, se on niin kuin ihan satavarma juttu. Mutta siis Movember tähän kampanjaan idea on se, että siinä tuetaan näitä kaikkia niin kuin miesten terveyteen liittyviä asioita, että just eturauhassyöpää, kivessyöpää ja sitten niin kuin mielenterveysongelmia myös tuetaan. Ja siis totta kai siis tuetaan näissä syövissä siis niin kuin niiden ehkäisyä ja tutkimusta, ei niitä syöpiä. Mutta mielenterveydessä eikö se ole kesäkuu, eikö se ole miesten mielenterveyden kuukausi? Minun mielestä on.
Sovitaan, että se on, koska minä en ole ihan varma. Se on. Sovitaan, että se on varmasti voi olla. Mutta joo, tämä Movember myös tukee sitä. Tämä oli itse asiassa mulle uutta infoa toi mielenterveysjuttu. Joo, mullekin on. Näistä syöpien tutkimuksesta, siitä tiesin, mutta toi mielenterveysjuttu. Mäkin just tuosta eturauhassyövästä ainakin tiesin. Joo, se on myös eturauhas- ja kivessyöpät, koska ne on miehille nämä, vähän niin kuin miesten syövät. Kun naisilla on sitten rintasyöpä ja siihen on ainakin Suomessa just tämä roosanauha. Joo. Miehillä on sitä Movember. Tämä Movemberhan on tämmöinen kansainvälisempi. Tiesitkö muuten, että roosanauhasta tuli mieleen, niin on olemassa myös tämmöinen miehille tämmöinen sininen nauha. En tiedä. Joo, semmoinen on olemassa. Se on niinku vastine tällä roosanauhalla. Niin mutta onko se niinku kulkea samalla nimellä vai? Se on mielestäni niinku sininen nauha on sen nimi. Okay. Kun sitten roosanauhaan, no sehän tulee sitä väristä, kun se on semmoinen niinku roosan värinen. Joo. Niin sitten on sininen nauha. Se ei ole lähellekään yhtään tunnettu. Joo, en ole sitä nähnyt. Mutta joo, näin itse siitä jonkun jutun tuossa. Ei ole kauaa niin joo. Se on sininen nauha järjestänyt sen. Kun nythän, eikö tuo roosanauha ole jotenkin nyt se juttu? Joo, kyllä. Kun oli just Tanssii tähtien kanssa, siinä oli ainakin semmoinen jakso. Joo, sehän oli suunnitellut tämä, joka tätä Elämäni biisiä juontaa. Katja Stoll. Joo, niin se oli suunnitellut tämän vuoden roosanauha. Mutta joo, niin tämä Movember on niinku vähän samantyyppinen kuin roosanauhajärjestö, mutta vaan niinku miehille tarkoitettu. Ja sehän on kansainvälinen juuri. Joo, niin on joo. Ei ole suomalainen juttu. Roosanauha ymmärtääkseni on niinku suomalainen juttu, mutta tämä ei ole. Mutta kerrotko Anton meidän kuulijoille, että miten tähän Movemberiin pystyy osallistumaan, jos kiinnostaa? No kyllä siinä ekaksi on se viikseen kasvatus. Se on varmaan se ehkä yleisin. Varmasti on. Sittenhän meillä on tämä oli tosiaan itse asiassa, että kävelee miehen puolesta 60 kilsaa tässä marraskuun aikana. Joo, ja varmaan miehet voi itsekin kävellä sen kilsaa, mutta just kävelee sen 60 kilsaa. Okei, niin että se on vähän sellainen haaste. Mutta sehän oli yhdessä se miehen puolesta. Joo. Varmaan kuitenkin mies itsekin. Niin, katso, kun ei voi kasvattaa niitä viiksiä, niin voi sitten kävellä. Totta. Joo, niin se on se idea siinä. Ja sittenhän tässä oli myös järjestetään tapahtumia, joka luo juuri tätä niin kuin tietoisuutta tästä. Joo, ja varmaan... Mehän nyt teemme sitä tässä. Niin, tässä me tehdään tapahtumaa. Joo, ja just varmaan niitä lahjoituksia voi kerätä näissä tapahtumissa. Joo. Tommosta. Lahjoitukset juuri. Joo. Sehän auttaa varmaan eniten kuitenkin. Niin, just lahjoittaminen. Heitetään ehdottomasti tonne kuvaukseen linkkiä, että mistä voi lahjoitella, jos kiinnostaa. Toivottavasti kiinnostaa. Tosi tärkeä asia. On tosi tärkeä juttu. Että toivottavasti löytyy jotain roposta. Varmaan eurokin maistuu varmasti Movembertolle säätiölle kyllä. Että. Joo, netissä, en muista, oliko 5 euroa pieni. Tai saako sinne jotain tekstiviestiä? En tiedä, miten toimii. Siinä oli kyllä custom. En nyt ole ihan varma, oliko siinä joku minimi. Mutta ainakin minimi tämä, mikä oli valmiina, oli 5 euroa. Joo, mutta kyllä siinä customin mun mielestä pystyy laittamaan. Varmaan euronkin pystyy laittamaan. Joo. Että jos löytyy, niin ehdottomasti suositellaan. Tosi tärkeä asia. Joo. Varsinkin jos mies olet, niin omaksi hyväksi laitat. Nekee kuin itseensä sijoittaisi. Mutta joo, ei nyt enempää tästä rahapuolesta puhuta. Silleen kuin ei kuitenkaan nyt ehkä. Mutta Movember Suomessa ei ole hirveän pitkään ollut. Vuodesta 2009 lähtien on Suomessa ollut Movember. Joo. Movember-säätiö tullut Suomeen. Tästä nyt taas niin tyhmä juttu, mutta kun en tajunnut katsoa, että milloin Movember itsessään on perustettu, että miten vanha juttu. Mutta Suomeen 2009 tullut ja 2010, seuraavana vuonna, niin oli kampanjassa mukana 1250 ihmistä. Se on hyvä. Että aika nopeastikin päästiin jo vähän alkuun. Ja nykyisinhän Movember on jo tosi paljon kovempi juttu. Ja siihen on mukana paljon niin kuin urheiluseuroja. On mukana Movemberissa. Sehän jalkapalloja tuosta puhuu. Joo, että just ainakin esimerkiksi huuhkajat on mukana Movemberissa. Joo, heilläkö viikset on nyt? En tiedä itse asiassa. Varmaan toivottavasti joillakin on maltapelihän. Tässä on kohta tulossa, niin pääsee näkemään, että onko se ollaan viikset vai ei. Mutta huuhkajat ainakin on mukana Movemberissa. No se on hyvä. Ja onkin tosi tärkeä juttu. On. Että todella kiva, että tämmöisiä järjestöjä löytyy. Että kyllähän tuo on niinku kaikkein tärkeää. Just, että se noita mielenterveysjuttujakin, niin se on kyllä niinku tosi tärkeä juttu. On. Ja kiva kuulla. Nyt kiinnostaa se, oliko se kesäkuun se mielenterveyskuukausi? Ei nyt tiedetä. Niin, kommentteihin, jos kyllä tiedät. Saa olla. Mutta sovitaan, että se on. Ja mitä mieltä oot viiksistä? Se on nyt vähän rankka. Itse en ehkä ole enää semmoinen viiksi-ihminen. Itselläni, mutta kyllä aina arvostan, kun jollain näin. No on siinä jotenkin jo vähän samaa mieltä. Itsellä ei, sinulla kasvaa semmoista aika majavat. Joo, ja, mutta mulla ei semmoiset tuuheat. Joo, mulla ei kasva niin sellaiset tuuheat, mutta semmoiset oikein, kun jollain oikein semmoiset kunnon semmoiset tuuheat, niin onhan se, joillekin se sopii niin hyvin, ja se jotenkin on niinku ihan niin älyttömän hyvän näköistä, kun jollain on semmoiset kunnon viikset. No se on oikein kikkuraviikset. No joo, sellaiset oikein ranskalaiset semmoiset, ne on uskomaton. Mutta kyllä sellaiset paksutkin viikset, niin nekin jollain, todellekin sopii tosi hyvin. Itelle ei ehkä ihan hirveän hyvin, voi
tyttöystävä kertonut tästä vähän mielipiteitä, että sopiiko milloin viikset. Mutta meillähän oli viime vuonna ensimmäistä kertaa nämä viikset. Joo, niin oli jo. Ei ole ikinä ennen meillä ollut viiksiä. Kyllä se vähän jännitti. Jännitti, mutta siis itse asiassa silloin muistaa, kun peilistä katsoi ekan kerran, niin ei se nyt ollut edes niin paha. Ei. Että sitä jännitti hirveästi etukäteen, mutta ei se nyt näyttänyt niin hirveältä. Että tässä vaan kaikille, jos viikset kasvaa, niin ei hätää. Että kyllä te voitte Movemberin osallistua, ei se ole paha pitää nyt viiksiä. Ei ole. Jos joku tulee ihmettelemään, miksi on viikset, niin voi sanoa, että minä osallistun hyvään. Jotenkin viime vuonna en muista, että hirveästi olisin nähnyt noita viiksiä. Ei, harmillisen vähän. Harmillisen vähän. Jotain ihan muutamia. Se on tosi harmi juttu, että niin vähän ihmisiä osallistuu kuitenkin. Että sehän olisi hauska, kun kaikilla olisi viikset, niin mitäs sinä sitten ihmettelemään. Että se olisi kiva, kun enemmän ihmisillä olisi viikset. Että jos kasvaa, niin leikatkaa viikset. Kyllä se on meidän suositus. Ehkä se on just sitä, että moni ei ehkä tiedä tästä Movemberistä. Ei niin, ei varmasti tiedä. Että tässä voidaan itse samalla, jos on jotain sisällöntuottajia, niin haastetaan teetkin tekemään, kuule Movemberista jotain sisältöä. Ja muutenkin kaikki. Niin, kaikki muutenkin. Joo, ja heitätte kato Instagramiin, käytte vaikka repostaamassa joku Movemberin julkaisun, niin saadaan vähän lisää näkyvyyttä tälle aiheelle. Koska tärkeä aihe tämä on. Tosi tärkeä aihe. Mutta eli ollaan sitä mieltä, että itsellemme ei hirveästi viikset sovi, mutta muille voi todella sopia. Kyllä sitä aina arvostaa. Arvostaa ehdottomasti. Viiksissä on jotenkin niinku mieletön fiilis, jos niitä osaa kantaa hyvin. Siihen on jotenkin todella miehekästä. Ja kyllä siihen itsekin tottuisi, jos niitä vaikka pitäisi pidempäänkin. Tottuisi. Kyllähän sitä viimeksikin silloin marraskuussa muistaa, kun piti koko kuukauden viiksiä, niin kyllä se alkoi tottumaan. Niin alkoi. Niin ei se ollut enää mitenkään ihmeellistä. Aluksi oli tosi jännä ja tuli hiplattua koko ajan. Mutta sitten jotenkin tottui. Jotenkin kielellä silleen sitä viiksiä. Minä en kielellä, mutta ei siinä. Nyt kun on tämä Movember, niin me ollaan tajuttu nyt tämmöisiä naisten uskomuksia, että miehet tekevät näin, että tämmöisiä outoja tapoja, mitä miehet tekee. Voidaan kertoa, että tekeekö miehet ja tehdäänkö me näitä asioita. Se on ehkä kiinnostavaa, että tehdäänkö me. Niin on, mutta just, että osataan aika hyvin sanoa kyllä, että tekeekö yleisestikin miehet näin. Niin ensimmäinen fakta on, että pissaavat suihkussa. Pissaako miehet suihkussa? Kyllä minä näen, että jotkut pissaa. Joo, siis minä on pakko myöntää, että kyllä minä itsestä tein. Kyllä minäkin. Siis sehän on siis, itse asiassa minä olen nähnyt joskus jonkun tutkimuksen. En tiedä, miten hyvä tutkimus oli, mutta siitä, että se säästää vettä. Niin, sen takia, että minä olen alkanut tehdä sitä. Joo, eli ekoteko. Joo. Mutta eikö nyt kaikki pissaa suihkussa, siis naiset myös? En minä tiedä, mutta siis... Jotain on siitä kuullut, että jotenkin ällöttävää. Mutta minun mielestä se on ihan ok, kun sittenhän se huuhtoutuu siitä, ei se jää mitään haisemaan tai mitään. Ei niin, ei jääkään. Joo, että kyllä me tehdään sitä. Sanoisin, että yleisestikin tekee. Kunhan ei mihinkään vaikka seinään. Joo, se niin on vähän HC, niin se on HC. Ei ole paha. Me pysytään täysin samassa aiheesta seuraava. Pissaavat käsien pesualtaaseen. Se on kyllä HC. On. Se on kyllä kuitenkin, on se kyllä vähän näästiä. On. Mutta nyt minun on heitetty, minä olen tehnyt niin muutaman kerran. On minäkin joskus siis pienempänä on. Mutta minä en ole pienempänä, mutta minulla on tämä ihan syy, kun meillä oli koulussa, oli monesti nuo ovet rikki. Ne on niin kuin lukot rikki. Siinä samalla piti pitää kädellä siitä oven kahvasti, että joku tule sinne. Okei. Siinä on sitten semmoinen käynyt. Okei. Koska muutaman kerran oli käynyt niin sitten, että jotkut tuli vaan avaa sitä ovea. Sitten sä oot siellä vessassa. Niin, että eikö sitä niinku pöntöltä ei yltänyt siihen ovelle? Ei. Okei, no niin joo, koska mä rupesin tässä jo miettimään, että mikä juttu. Okei, joo. No niin, se lavuorikat oli siinä ihan ovella. Joo, no niin. Sitten, mutta ei se hyvä juttu ole. Ei ole hyvä juttu, mutta ehkä jotenkin hyväksyn. Joo. Jotenkin hyväksyn ton. Sitten seuraava. Leikkaavat varpaan kynsiä ja jättävät kynnen palaset ympäri vessaa tai asuntoa. Leikkaatko sä aina vessassa varpaan kynnet? Oikeastaan joo. Siis minä en leikkaa melkein ikinä. Mä leikkaan yleensä sohvalla tai sängyssä. Se on vähän näästiä. Ja sä jätätte sinne. En jätä, mutta leikkaan siellä, että se on vähän näästiä. Vähän tullut välillä kyllä siinä voi jäädä vähän niitä muutama pala vaikka. Joo, sellaisia pikkupaloja voi jäädä, joo. Joo. Mutta mä en kyllä vessassa yleensä leikkaa. Mutta vaikea se on kyllä uskoa, että nyt yleensä jätetään niitä ympärissä niitä kynsiä. On se jotenkin outo. Kyllähän nyt itsellä ainakin tulee niin selkeästä niin selkärangasta ja se, että totta kai nyt odotetaan sitä heitä roski. Niin en mä jotenkin kyllä usko, että... Ei hirveän yleistä varmaan ole. Joo, en usko, että kyllä yleisesti miehet tekee tolleen. On toi jotenkin niin... On toi näästi. On. En mä usko. Sitten tulee klassikko. Aivan klassikko. Kääntävät likaiset bokserit toisten päin, jotta niitä voi käyttää vielä uudestaan. Nyt sanotaan, että toivon, ettei kukaan näin tee.
Joo, siis toivotaan, että tämä on urbaani legenda tämä juttu. Toivotaan, koska siis toihan on legendaarinen, että käännetään ympäri, mutta eikä nyt herranjesta oikeasti joku käännä niitä boksereita ympäri. Se on nyt ihan järkyttävää. On. Eikä se kyllä oikein autakaan. No ei kyllä hirveästi, mutta joo, sille on se puhtaampi se ulkopuoli sitten silleen, että joo, mutta hei, vaan aika hikoa siellä, niin se imeytyy niin koko boksereisiin. Niin, kyllä. Että joo, toivotaan, että on urbaani legenda, koska... Sitten voi mennä ostamaan vaikka vähän enemmän näitä boksereita. Joo, että jos pitää käännellä ympäri, niin sitten pitää kyllä niinku enemmän pestä pyykkiä tai olla enemmän näitä boksereita. Joo. Toivotaan, että tämä ei ole ok tommonen. Ei missään nimessä. Sitten seuraava liittyy samaan aiheeseen jälleen, eli kun löytyy lattialta bokserit, niin haistetaan, että onko ne niinku puhtaat, että voiko ne ottaa jalkaan. Että jos on lattialla bokserit, niin ei oleteta suoraan, että ne on niinku likaset. Kyllä mä uskon, että jotkut ne on tekee. Itse joo, en tee. Ei kyllä boksereita. Ei, jotain siis vaikka paitaa. Paitaa joo, tulee haistettua, että haiseeko tässä nyt hiki vai ei. Ei kyllä minulla bokserit ainakaan lattialle jää. Ei, mutta se on kyllä klassikko. Kyllä mun ehkä ihan välillä saattaa, mutta tosi harvinaista jää. Mutta monilla jää. Sen nyt myönnän kyllä miesten puolesta, sori vaan, mutta siis kyllä miehillä jää ne bokserit lattialle. Että se on se juttu, mutta ei tule kyllä itsekään kyllä haisteltua, että onko nämä puhtaat. Kyllä mä oletan sitten, että on vaan niin likaset. Jotain paitaa haistelee ehkä. Joo, mutta ei kyllä boksereita. Että ehkä tämä myytti on niinku murrettu. Joo. Mitäs muuta täällä on? Tämä on myös aika legendaarinen, mistä kuuluu paljon just, että naiset valittaa tästä. Eli tämähän siis voidaan suoraan sanoa, että näin tapahtuu. Ailevat partansa ja jättävät karvat pesualtaaseen. Varmasti tekee moni. Joo, itse tulee kyllä huuhdettua, mutta väli tulee huuhdettua vähän huonosti. Joo, mulla on vähän sama. Joskus jää vähän niitä karvoja siihen, mutta kyllä nyt yritän aina. Joo, ja yrittää huuhtaa, mutta joo, paljon... Se on kiire vaikka, sitten saattaa ehkä muutama jäädä. Niin jää, joo, ja meillä vähän vetää huonosti tuo allas, niin sen takia myös jää sitä, että se on vaikea saada ne kaikki siitä huuhdettua, mutta paljon on kuullut tätä naisten puolella, että miehet tekee tätä. Joo. Että nyt pitää ehkä sanoa, että miehet tekee näin. Mutta me emme oikein tee. Me ei tehdä. Piereskelevät ja haistelevat omia pierujaan. No siis tavallaan voiko sitä olla haistamatta, jos silleen miettii, että kyllähän sitä nyt silleen vähän saattaa nuuhkasta. Tavallaan niin kuin ilmaa silleen just, että millainen sieltä nyt tuli. Että ehkä pitää myöntää, että kyllähän sitä tulee tehtyä. Välillä ei. Välillä tulee tehtyä, mutta joo, ehkä me miehet tehdään niin. Mutta piereskellään ainakin, se on ihan varma juttu, että miehet piereskellään, mutta... Jätetään kädet pesemättä vessassa käynnin jälkeen. Tämä on kiusallista myöntää, mutta joo. Sama mulla. Mutta se vähän, että jos käy sillä isommalla hädällä, silloin on kyllä pakko pestä. On joo, se on ihan järkyttävää, jos ei pese, mutta pitää myöntää, että välillä tulee. Pitää, joo. Viime aikoina mä oon yrittänyt hirveästi kiinnittää huomioon siihen, koska siitä on tullut vähän palautetta minulle. Niin, palautetta? On tullut jo sanomista, että käypäs pesemässä nyt kädet. Niin mä oon viime aikoina yrittänyt hirveästi kiinnittää huomioon siihen, mutta varsinkin ennen niin ei ole kyllä tullut pestyä. Joo. Tiedetään, että se on vähän näästiä, mutta meillä miehillä on usein vähän semmoinen, että kato, ei hirveästi aina jaksa panostaa. Niin. Toi on nyt semmoinen juttu, missä vähän luistetaan välillä. Joo. Mutta itselläkin juuri, että ennen meikä aina, ettei silloin pessyt, mutta kyllä nykyään tulee. Joo, yrittää panostaa siihen, mutta kyllä me miehet sitä tehdään, että ei pestä käsiä. Tämä on vähän HC, tai riippuu vähän, että missä tilanteessa, mutta siis, että saataan pissata pulloa, jos vessa on liian kaukana. Tuosta muu tulee heti, ootko nähnyt Nörttiä, sitä Yle-sarjaa? No, onpa paljon nähnyt. Pelaa sillä koneella sitten siinä peli kesken ja pulloon sitten. Se on kyllä. Siis se mulla tulee ekana mieleen. Oi, siis se on kyllä, se on raju. On, sitä ei hyväksy. Se olisi kyllä se on ihan uskomatonta oikeasti, siis se on niinku huhhuh. On. Mutta joissain tilanteissa, niin joo. Äärimmäisissä tilanteissa. Ehkä joku vaikka auto jossain tiellä. Joo, ja sitten, että siinä ei ole niinku mahdollisuutta, niinku, ja aivan hirveä hätä, niin sitten ehkä joo, mutta tosi äärimmäisissä tilanteissa saattaa tulla tehtyä, mutta ei me nyt kyllä tuo, niinku, että ei nyt miehet tuolla niinku kuseksi pulloihin vaan, koska nyt ei nyt... Niinku, vaikka sohvalla makaa siinä, no, ei todellakaan. Ei sellaista. Ei todellakaan, ei me silleen kyllä tehdä. Joo. Että joissain äärimmäisissä tilanteissa ehkä tulee meillä ja joillain muilla tehtyä, mutta eihän me nyt miehet nyt tolleen... Minä en ole ikinä niin tehnyt.
No, yhden kerran. Yhden kerran. Ja se oli äärimmäinen tilanne. No mutta et kerro sitä. En minä kerro sitä. Se on ehkä vähän näästi. Joo. Niin jätetään kertomatta, mutta sanotaan, että äärimmäinen tilanne. Äärimmäinen Kyllä siinä voi hyväksyä, mutta kotona ei hyväksy. Ei missään nimessä. Mutta ei me niin tehdäkään. Ei miehet niin tehdä. Ei. Et se on väärinluulo, jos nyt naiset tulee, että me tuolla olohuoneessa vaan makoillaan. Sitten niistävät nenänsä suihkussa. Naiset ei varmaan tätä tee yleensä, mutta niistät sä nenän suihkussa? No kyllä minä välillä. Jos se on joku nuha vaikka. Niin kyllä mä aika No kyllä sinä sitten käsiin, mutta ei ole paperia kyllä siinä sitten. Ei siis käteen niistä, mutta kun sitä huuhtasee sen, niin mitäs se on silleen sitten? No sinänsä on siinä varmaan jotain bakteeria jäät silleen joo ehkä, mutta kyllä sitä... Mutta vaan jossain hirveässä räkätaudissa itse niin tehnyt. Kyllä minä teen välillä ihan muuta. Tai muutenkin teet. Minä en muuten tee kyllä. Se on jotenkin saa niistettyä jotenkin todella tyhjäksi nenän siinä jotenkin. Se on niinku helpompaa. Varmaan hirveän näästiä, mutta kyllä pitää myöntää. Joo. Pitää myöntää, että tulee tehtyä. Mulla se on vaan räkätaudin juttu. Joo. Mutta siis, tulee tehtyä. Mutta ei tuo paha ole. No ei, ehkä siinä pitäisi pestä kädet sen jälkeen sitten. Mutta onhan sulla sitä kaikkea näitä saippuota siinä kädessä. No joo, se on kyllä ihan totta. Ei nyt hirveän paha. Se on kyllä ihan totta. Se on ihan totta. Sitten ehkä legendaarisimpia tämmöisiä valituksia miehistä. Jättää vessan kanne auki. Siis se on klassikko. Klassikko, ja siis todellakin näin. Ja siis, no, itse ei tule jätettyä, mutta... Minä jätän ikinä. En minäkään oikeastaan kyllä ikinä, mutta siis kyllä niin kuin julkisissa vessoissa, kun käy, niin huomaa, että siellä on aina kannet auki. Että kyllä me miehet jätetään kannet auki. Näin se vaan menee. Mutta siinähän on se juttu, kun sehän pitäisi aina vetää, just kun se kansi on kiinni. Sieltä tulee niitä bakteereita. Joo, ootko sä nähnyt niitä videoita? Joo, just, että siinä katsotaan UV-valolla, kun se on, vai millä, jos katsotaan sitten, kun niitä bakteereja on lentänyt ympäriinsä. Koska se on ollut jopa, että niinku, 3 metrin päähän niin niitä voi lentää niitä bakteereita, kun vetää sen pöntön. Et kyllä se pitää aina olla kiinni se kansi. Niin, että nyt kaikille meille mieskuuntelijoille, niin laittakaa se kansi kiinni. Joo. Kyllä se on kyllähän semmoinen perusjuttu. Niin, että laittakaa se kansi kiinni. Tää on legendaarinen. Että pissaavat niin kuin liian kaukana pöntöstä ihan vain testatakseen omia kykyjään. Oho. Teet sä tota? No, en tiedä, onko joskus pienenä tehnyt, mutta en kyllä nyt viime aikana todellakaan tehnyt. Kyllä välillä tulee testattua. Kyllä toikin on ihan totta. Mulla tulee vähän joku lapsi tosta mieleen. Te ehkä joskus ihan pienenä saattanut itse tehdä tota. Kyllä välillä tulee. Vähän niin kuin kokeiltua. Että... Saa niin kuin koittele. Niin, testaa vaan, että miten pitkältä niin kuin osuu. Ja sitten menee ohi joku kohta. Niin, no, mutta sitten pitää pestä, se on niin, se tärkeä siinä, että sitten pitää pestä, jos menee ohi, mutta välillä tulee testattua, pitää myöntää. Mutta onhan siinä fiilistä. Niin, on tosi kaukaa saa, niin sitten voi olla niin ylpeä itsestään. Ja sitten viimeinen on, että syövät lattialle pudonnutta ruokaa. Kyllä mä syön. Niin, minäkin. Eikö se ole 3 sekunnin sääntö? On. Että kyllä tulee syöty. Mutta... Niin. Ja onko tässä niin miesten juttu välttämättä? Niin, ei välttämättä, mutta tuntuu, että ehkä voi hyvin olla, että miehet voi ehkä enemmän syödä. Ja tässähän on se esimerkiksi jossain muualla kuin kotona. Ei silloin kyllä niin tee. Ja ulkona se on se. Joo. Ja, mutta kyllä kotona tulee jos kyllä. Tippuu vaikka joku kurkkunpala siellä lattialla, kyllä joo, se syö. Kyllä, vähän puhaltaa siihen, niin kyllä se lähtee pahimmat pois siitä. Mutta pakko sanoa, että kyllä tässä oli 14 juttua, ja nämä oli kaikki siis tämmöisiä, mitä naiset ajattelevat, että miehet tekee, niin joo. Aika hyvin hoidettu. Ei tässä nyt montaa kyllä ollut, mitkä ei pidä paikkaansa. Että aika hyvin nämä kyllä oli. Oli. Eli miten tästä nyt voisi niinku tiivistää, niin ollaan me vähän näästeä. Joo. Ei nyt voi mitään, näin se vaan menee. Haittaa. Näin se vaan nyt menee. Että ei, tällä ei nyt vaan voi mitään. Tämmöisiä me nyt ollaan. Totisia miehiä. Niin. Mennään vielä lopuksi, tämäkin liittyy vähän tähän miehisyyteen. Joo. Ja kun useinhan meillä miehillä on semmoinen, että apuahan ei saa pyytää. Ei. Kaupassa ei apua pyydetä. Se on juttu, että sitten etsitään niinku 45 minuuttia sieltä tuotetta sieltä kaupasta, kun ei sitä apua voi pyytää. Niin mulla oli vähän samanlainen kokemus tässä tällä viikolla. Että meillä tuo vessan lavuaari, niin se vuosi. Oho. Ja tietysti niin itse yritin ensin sitä fiksailla. Mutta ei se vaan niinku auttanut. Ihan mitä sille teki, niin ei siitä ei tullut yhtään mitään siitä. Joo.
Siitä ei, niin kuin, ei mitään mahdollisuutta. Ja olisi pakko ihan tilata niin kuin huoltomies sinne tekemään, ja sehän on hirveä kolaus. Että itse ei saa korjattua. Se on kyllä niin kuin, se on hirveä kolahdus, että ei niin kuin itse saa sitä hoidettua. Ja tälleen, ja huoltomies kävi siellä ja vaihtoi kaikki nämä hajulukot ja kaikki putket ja kaikki siihen uudet tämmöiset muovista. Aikaisemmin oli sellaiset metalliset, niin tuli muovista tilalle ja näin. Ja tyttöystävä testaili siinä ja oikein hyvin toimi hana ja kaikki oli oikein niin kuin priimaa. Ja sitten mä tulin kotiin siinä myöhemmin ja itse rupesin siinä vielä valuttelemaan, niin sehän vuosi taas se. Noho. Ja se oli ihan käsittämätöntä jo siinä vaiheessa. Se oli monta päivää jo yrittänyt katsella sitä ja ei auta. Ja sitten käy huoltomies ja vieläkin vuotaa. Ja hän ei ole sitten hyvä ammattitaito. No kyllä se ilmeisesti oli, mutta mä en tiedä mikä siinä on niinku vialla. En mä ymmärrä mikä siinä on. Ja sitten tietysti alkoi itse taas sit tutkimaan sitä, että mikä siinä nyt on. Kun en jaksanut heti suoraan uudestaan tuolta, että soittaa paikalle. Se nyt vasta olisikin, että 2 kertaa. niin, että se olisi niinku vielä pahempi. Ensimmäinenkin on hirveä kolaus, niin vielä uudestaan pitäisi, niin se olisi vielä pahempi kolaus. Niin sitten mä rupesin katselemaan siitä, niin meillä on semmoinen typerä se tämmöinen ylivuotoputki siinä, kun näissä hanoissa tai näissä lavuareissa on se reikä siinä. No joo. Joo, niin sieltä menee semmoinen putki ja se on semmoinen typerä, mikä menee siihen sitten suoraan sen lavuaarin kiinni semmoinen. Niin sieltä jostain välistä se vuosi, niin mä otin sitten vaan irti ja katsoin kasaa ilman sitä. Nyt se ei vuoda. Nytkö siitä tulee sitten vedet johonkin? Niin jos meillä menee sitä ylivuotoreijästä, niin ne on sitten kaapista vedessä. Pitää niinku tarkkaan katsoa, ettei mene sitä yli, että muuten lorisee se kaapissa. Mutta tuosta on kyllä pakko. Sehän, pienenähän minä ainakin laitoin sinä vettä sinne. Se ylivuotoreijä. Kyllähän se on se klassikko. Vettä vähän laittaa. No joo, kaatele. Nyt ei kannata sitä leikkiä meidän tehdä. Ei kannata sinne joku lapsen tulla. Joo, ei kannata. Sinne kaappiin sitä vettä. Niin, että voi suoraan vaan vasta kaapiohve ja piskata sinne, että ihan sama asia. Mutta kyllä sitä aina vähän mietiskö, laittaa kättäsi ja valuttaa sinne reikään. Niin tässä kyllä taisi tehdä se. Ja tämmöinen toinen, mitä, en tiedä, onko tämä taas semmoinen, niinku, mitä miehet tekee, tai pojat tekee, niin suihkussa, niin se, että niinku tekee tähän kupin, tähän, ja sitten päästää ne vedet. Joo. Sehän on ihan niinku legendaarinen. Kyllä mä oon sitä tehnyt. Että just mä en tiedä, onko tämäkin taas sitten niinku vaatimusta, mitä niinku miehet tekee. Että just tekee tähän sen kupin ja sitten antaa sen täyttöön, että päästää ne vedet. Ihan siis eihän siinä ole mitään, siis se vaan on hauskaa. Ja sitten jos niinku seinässä on jotain likaa, niin sitten se pitää niinku sille kädellä yrittää heilutella sitä vettä siihen. Niin se lähtee pitää. Vaikka joku hius siitä tai jotain. No tämmöisiä, en tiedä, tai siis onhan meillä Spotifyn tilastojen mukaan, niin meillä on enemmän naisia kuin miehiä kuuntelemassa. Niin keittekö te tämmöistä? Se olisi kyllä jännä tietää. Ja kannattaa koittaa. Niin, se on ihan hauskaa. On. Testatkaa itsekin ennen kuin tuomitsette meitä. Me ollaan vähän... No tämmöisiä on vaikka kuinka. Ei nyt tuu mieleen tässä. Ei tuu, mutta näitä on ihan ihan järjettömät määrät kyllä tämmöisiä juttuja. Ei itse edes tajua niitä. Ei niin, mä oon niitä vaan tekee. Paljon videoita just, että vaan niin kuin, että miehet tekee tämmöisiä ihmejuttuja. Ja sitten jotenkin niin, että minähän teen ihan samalla tavalla. Joo. Että itsekin teen just sitä kuppia ja sitten päästä ne vedet. Niin. Ihan vaan silleen muuten vaan ihan ajattelematta. Että se on jotenkin tosi erikoista. Miten tulee tommosia juttuja, että en mä ole mistään oppinut. Mutta jotenkin kaikki vaan tekee sitä. Se on jotenkin niinku tosi outoa. Että silleen ei mulle ole kukaan näyttänyt, että teet tähän kupin ja päästät ne vedet. Kyllä. Mutta sitten jotenkin kaikki tekee sitä. Se on jotenkin tosi outoa. Mistä tommoset tulee tällaiset jutut? Että niinku tosi monet tekee samoja asioita. Eikä tajuu sitä, että tekee niitä samoja asioita. Et niinku, kuka mulla olisi se opettanut, että teet se kupin tohon. Niinku, ei kukaan. Se on jotenkin tosi jännä, että tollaisia juttuja tulee, että kaikki tekee samoja juttuja tietämättä. Tuommoistakin pitäisi joskus tehdä joku jakso. Noitahan on tosi paljon. Pitää ehdottomasti tehdä tämmöisiä, mitä kaikki ihmiset tekee. Tällaisia, varsinkin lapsuudessa tosi paljon tämmöisiä juttuja, että pompitaan vaikka näissä, jos on niinku tämmöistä niinku, mitäs näitä, niinku laattoja. Niinku tämmöistä laattatie, niin sit sä pompit kato niin laatoilla siinä. Joo. Ja vähän niinku suojatie siinä hyppii niillä viivoilla. Niin, just tämmöisiä. Tämmöisiä on tosi paljon. Niin pitää tästä tehdä kyllä jakso ottamasti. Joo. Pitää etsiä näitä mahdollisimman paljon. Joo. Ja sit saatte itsekin katsella, että tiedättekö tekin näitä. No saa kommentoida niitä. Joo, kommentoikaa ehdottomasti. Ja muutenkin palautetta, kysymyksiä ja tulkaa meidän kanssa vaikka vaan juttelemaan niin Instagramiin. Kuittipodcast. Sieltä löytyy. Ja sitten totta kai YouTubesta, YouTube Musicista löytyy jaksot ja Spotifysta. Ja Spotifyhin niitä tähtiä, kiitos. Joo. Ehdottomasti. Ja YouTubeen aina ne peukut. Kyllä, peukut ja tilauksiin ja seuraamisiin. Ja ei tässä sen kummempia. Se on siellä ensi jakso.